No niin, Kopsan pojiltakin pitkästä aikaa jotakin videoa, niin ollaan vähän laiskoja videota tekee, mutta ei ole tallissa laiskoteltu, että on Datsun 2200 dieseliä on vähän konehuonetta ruvettu jo entisöimään ja vähän sisältäkin. Mutta vaiheessahan tämä vielä on kovasti. Maalia pitää vielä laittaa. Ja letkuja, lemmareita uusia ja pultteja vielä katsella. On niitä nyt johonkin uusia löydettykin. Tartti on entisöity, uudet hiilet vain tarvi laittaa. Sitten maajohtoja lisää vähän, että ne on pikkasen vaiheessa vielä. Ja laturi on nyt tuolla tevon alla. Siinä on jonkunlaisia vanhoja osia ja tuolta pitäisi katsella ylä- ja alavesiletkut. Sieltä voisi löytyä, ehkä en ole varma löytyykö, mutta niitä on aina heitetty jemmankoon. Sulakerrasiaan kansi pitäisi kans löytää jostakin. Se on tämmöstä. Joo, laturi ajatteli hiilet vaihtaa ainakin. Hyvin se toimii. Radiohan se tuli laitettua orkkistuun, että siinä oli tämmönen salora. Toimiva tämäkin, mutta niin. Minun mielestä paremmin passaa tuo alkuperäinen tuonne omalle paikalle siihen. Samalla täytin tuo sähköantennin katkaisimella, vaikka manuaaliantennihan tässä on, että käsikäyttöinen. Ja penkithän ne pitäisi katella kans, nehän on aivan riekaleina. Varsinkin tämä kuskin puoli. On siinä istuttu. Mutta ei oo hiiren paskaa. Semmosta. Tuonne vielä pitää kumit katella. Maa näkyy, autotallin lattia sieltä. Nuo pääsylinteri puhistaa ja vähän maalatakin tuolta. Mutta semmoista. Joo. Eipä tässä muuta jatketaan. Kiitos kun katoit.